Minä olen Joonas Miettinen ja minä olen Voimatelillä ollut toukokuusta lähtien oppisopimuksella jakeluverkkoasentajaksi harjoittelen. Ja pääsääntöisesti ollaan uutta sähköverkkoa rakennettu, mihin kuuluu maakaapelointi ja ilmajohtotyöt ja kuorma-autotyöt. Oppisopimustyöskentely on käytännössä töitä ja sitten koulussa lähipäiviä työn ohella pari kertaa kuukaudessa. Ja työpaikalla on vastuuhenkilö, joka valvoo ja neuvoo tarvittaessa oppilaan työskentelyä työkohteessa. Oppisopimuksen kesto vaihtelee hyvin paljon oman osaamisen ja koulun edistymisen mukaan. Tiimi tukee hyvin ja kannustaa kehityksessä ja neuvovat aina, jos on jotain ongelmia, mitkä mietityttää. Oppisopimustyöskentelyssä hyvää on, että oppii työpaikan asioita ja työtehtävissä pääsee tekemään käytännön asioita ja saa vielä palkkaa työnteosta. Thank you.